uusi viikko katsaus. Lähdetäänpäs katsomaan, mitä tämä viikko tuo Jypille tullessaan. Joulu lähestyy hurjaa vauhtia, ja nyt on viimeistenkin Jyp-fanien aika tilata Pukinkonttiin verkkokaupasta Jyp-pelaajien unikit joulutervehdykset. Joulun ykköspaketilla voit ilahduttaa vaimoa, lapsia, naapuria tai vaikkapa kalpafania. Ainoastaan mielikuvitus on rajana. Tällä viikolla taas ottelurintamalla tapahtuu kolmesti. Vieraspelit vievät keskiviikkona Viikinkiheimon vieraaksi Mikkeliin ja lauantaina karavaani kulkee Kuopioon Kalpan vieraaksi. Tämän viikon kohokohtana voidaan kuitenkin pitää perjantai-iltaa Lähi-Tapiola-areenalla, kun Jyp kohtaa Ässät. Tarjolla siis punamustavalkoista tunnelmaa. Viikonlopun suunnitelmat on siis selvillä. Ei tarvitse kaivaa Ässiä omista hihoistaan. Kaiken lisäksi hyvää syntymäpäivää Pentti Mikkilä.